Hautala-tilaisuutta, eli tämän tiedotustilaisuuden agendana esitellään Kope Palosaaren uusi päävalmentaja Simo Valakari. Paikalla on totta kai mies itse ja KUKS Oy:n toimitusjohtaja Jarmo Heiskanen. Aloitellaan Simo sinun kanssa tilaisuutta. Ensinnäkin lämpimästi tervetuloa Kuopioon. Kiitos. Minkälaisia ajatuksia päässä tällä hetkellä liikkuu nyt tästä uudesta tehtävästä? Ei varmaan näkee iso hymy ja silmät loistaa, että tosi innolla on täällä ja kiitoksia seuralle, että antoi tämän mahdollisuuden, että saa olla täällä ja kiva tulla jatkaa tätä menestyksekkäistä, mitä on ollut viime vuodet täällä näin, että voittamisen kulttuuri on täällä, pitkät perinteet ja voittamisen kulttuuri, niin sitä tullaan jatkamaan tänne. Minkälaisena askeleena omalla valmentajaurallasi koet nyt tämän tulevan tehtävän Kuopiossa? Tosi hyvä kysymys ja mä haluaisin sanoa sen näin. Mä oon ollut juniorivalmentaja, mä oon toiminut juniorimaajoukkueessa, A-maajoukkueessa, on ollut mahdollisuus olla ulkomailla, on ollut Veikkausliigassa. Mut kun tuli tää KUPSin mahdollisuus, niin mä koin sen niin, että päästä tähän organisaatioon, joka tietää jo miten asioita tehdään, on tehnyt asioita hyvin, päästä itse tähän tuomaan oma persoonansa, oma näkemyksensä, niin mä uskon, että on hieno mahdollisuus meille kaikille. Olet nyt pitänyt tietynlaisen sapattivuoden nyt valmennushommista tämän vuoden aikana. Miten tiiviisti olet sinä aikana seurannut kotimaista jalkapalloa nimenomaan? Mä siirryin 2017 kesällä Norjaa ja itse asiassa siitä asti on katsonut niin paljon kuin mahdollista Veikkausliigan pelejä. Ja tällä kaudella sapattikaudesta vähän johtuen oli vielä aika enemmän katsoa, että kyllä mä ruudusta joko monta peliä samaaikaisesti tai jälkilähetyksenä, niin yritin katsoa kaikki mahdolliset pelit juuri sen takia, jos tulisi mahdollisuus, että pääsis valmentamaan Veikkausliigaa, niin tietää missä seurat, pelaajat, joukkueet menee. Miten itse oikeastaan nyt tämän kuluneen kesän aikana olet sitten katsottanut vaihtoehtoja, minkä verran konkreettisesti ehkä yhteydenottoja on tullut eri seuroilta? No totta kai, mutta me ollaan nyt tässä näin ja kun tämä tieto tuli ja asiat eteni tosi nopeasti viime päivinä, juteltiin Arin kanssa ja Jarmon kanssa, tavattiin ja juteltiin. Mun piti esittää tosi tarkasti, minkälainen jalkapallovalmentaja mä oon, minkälainen persona mä oon. Seura esitti tosi tarkasti, mitkä on seuran tavoitteet, mitä haluaa tehdä. Ja sitä kautta tosi nopeasti löydettiin tämä yhteinen sävel. Ja niin kuin mä sanoin, niin mä oon tosi innoissani. Mä oon tän aamun viettänyt tuon mun valmennustiimin kanssa ja jutellut asioita. Ja huomenna ekan kerran pelaajat ja päästään vähän pelaajien kanssa tekee hommia kanssa, niin ihan fantastista. Niin, viimeiset 4 kautta oikeastaan KUPSin joukkueen runko on pysynyt aika vahvasti kasassa, mutta nyt ollaan aika lailla uuden alun edessä monellakin tavalla. Tulevalla kaudella nähdään väkisinkin suuria muutoksia myöskin pelaajistossa. Onko joukkueessa tiettyjä pelaajia, joiden haluaisit ehdottomasti jatkavan myös tulevaisuudessa omassa alaisuudessasi? Totta kai on, mutta ensinnäkin mä haluan vähän palata tuohon tähän ajankohtaan nyt, että joo, pelaajia on paljon vaihtumassa, mutta se teki myös tästä niin mielenkiintoisen mahdollisuuden päästä nyt tähän prosessiin, projektiin mukaan, kun pääsee rakentamaan joukkuetta sen hyvän päälle, mitä on tapahtunut viime vuosina täällä. Nyt pääsee rakentamaan oman näköistä joukkuetta, KUPSin näköistä joukkuetta, niin se oli teki sen tosi mielenkiintoiseksi, mutta puhua nimistä pelaajien kanssa, niin se on tosi epäreilua tässä vaiheessa, että mä näen pelaajat huomenna, siellä on jo keskusteluja käynnissä, mutta totta kai siellä on paljon hyviä pelaajia, et sä pärjäisi niin hyvin Euroopassa kuin pärjäisi viime kaudella, ei voiteta mitalia Veikkausliigassa, jos ei siellä ole hyviä pelaajia, eli on paljon pelaajia, jotka haluaisi, että jäisi myös ensi kaudeksi. Pääset rakentamaan hyvin vahvasti tätä ensi kauden joukkuetta, minkälaisia pelaajatyyppejä sitten ehkä haluat joukkueessa? Yksinkertainen vastaus, hyviä futaajia ja hyviä persoonia. Sitä hyvät futajat auttaa pelaamaan hyvää futista, hyvät persoonat auttaa pelaamaan joukkueella, hyvät persoonat, fanit kiinnostuu niistä. Ja totta kai, kun joukkuetta rakennetaan, halutaan mahdollisimman tasapainoinen joukkue. Joukkue, joka pelaa
mielenkiintoista jalkapalloa, joukkue, josta näkee, että haluaa pelaa yhdessä. Ja ehkä suuri asia, mitä mä aina sanon, että kysittäytys näkyy, kun me ollaan tuolla kentällä, me pelataan faneille, että siitä huokuu semmoinen iloisuus ja ylpeys, että saa kantaa ja pelata KuPSille. Kantaa KuPSin paitaa ja pelata KuPSille. Täältä kotimaan kentiltä päävalmentajana sinut muistan ennen kaikkea menestyksekkäästä ajasta Seinäjoelta. Ja siellä oikeastaan sellainen leimallinen piirre, näyttävä pallo alkoi futiise. Norenajoelta ehkä ripaus lisää suoraviivaisuutta, mutta mikä on oma ajatuksesi? Minkälaista futista haluat joukkueesi ensi kaudella pelata? Hei, mä toivon ja uskon, kun me yhdistetään noin. Näyttävä ja pallonhallinta futis ja ripaus suoraviivaisuutta, niin siitä tulee aika hyvä miksi. Nyt tiedätkin tuossa aikaisemmin, että olet seurannut tiiviisti Veikkausliigaa nyt myöskin kuluneella kaudella, niin jos mietitään tätä kauden 2020 Kuopion palloseuraa, mitä hyviä asioita näit joukkojen pelaamisessa? Näin tosi paljon. Ja mä näin sen energisyyden, mä näin sen eteenpäin menemisen, halun mennä eteenpäin, halun laittaa vastustaja ahtaalle. Ja totta kai mä näin, siellä oli tosi hyviä pelaajia siellä. Et paljon oli hyviä asioita. Niin kuin mä sanon, et sä voita Veikkausliigassa mitalia, jos ei sun pelaaminen ole hyvillä kantimilla. Ehkä sitten jos mennään niihin kehityskohtiin, mitä itse totta kai kriittisellä silmällä olet jalkapalloa seurannut, niin minkälaisissa asioissa oli ehkä sitten eniten viilattamisen varaa? Totta kai KuPS olisi halunnut voittaa mestaruuden, eli ehkä ihan riittänyt ihan loppuun asti, mutta mä myös näen, että oli paljon europelejä, tuli paljon asioita. Totta kai niin kuin aina, vaikka voitettiin Seinäjoella mestaruus, Norjassakin pärjättiin, niin aina sen prosessin, aina sen pelin täytyy kehittyä. Vaikka mä sanoin, että oli paljon hyviä asioita tuossa, mutta varmaan pelaajat, itse staffi, kaikki myöntää, että siellä on myös paljon asioita, mitä me voidaan vielä kehittää. Ja siksi mä oon innostunut, että päästään nyt jo tänään, huomenna, aloittaa niiden asioiden kehittäminen. Niin, miten tästä nyt sitten kalenterivuoden loppua kohti mennään treenikentällä? Minkälainen kalenteri tullaan luomaan? Tämä viikko treenataan. Vähän katsellaan tuossa. Mä uskon ja haluan, että pystyisin jokaisen pelaajan kanssa henkilökohtaisen keskustelun käymään, vähän esittää itseäni, minkälainen on, kyselee fiiliksistä ja niin edespäin. Ja sitten jokainen pelaaja on ollut, kun mä sanon raskas kausi kaikkien tapahtumien mitä on tapahtunut, paljon pelejä lyhyessä ajassa, että jokainen tarvii pienen freessaantumistauon ja joulukuussa aloitetaan sitten. Kohta sitten voidaan ottaa mediakysymyksiä Simolle ja odotetaan nyt tähän väliin toimitusjohtaja Jarmo Heiskaselta kommenttiin. Usein valmentajaa vaihdetaan silloin, kun menee huonosti, mutta nyt oikeastaan tämä sanonta ei päde tähän tilanteeseen. Uusi päävalmentaja istuu nyt siinä vieressäsi, niin voitko avata tarkemmin ja syvällisemmin tätä päävalmentajan valintaa? Miten Simo Valakarin päädyttiin? No joo, niin kuin tuossa sanoit, niin meillä oli kuitenkin menestyksekäs kausi takana. Ja kun me analysoitiin tätä kauden kulkua ja miten tähän pisteeseen on tultu, niin Arne teki erittäin hyvää työtä valmennustiiminsä kanssa ja meillä oli suhteellisen vaikeat lähtökohdat tähän kauteen lähteä mestaruuden jälkeen. Ja meidän mielestä Arne oli silloin täydellinen valinta, täydellinen lääke mestaruuskrapulaan niin sanotusti. Ja ne tavoitteet, mitä Arnelle asetettiin, eli työnteon kulttuuria lähteä kehittämään, pelin intensiteettiä, harjoittelun intensiteettiä lähdettiin kehittämään, niin ne kyllä toteutui täydellisesti. Mutta toisaalta sitten kun analysoitiin, niin me ollaan tällä hetkellä vähän niin kuin uuden aikakauden alussa. Ne tosi tärkeät kulmakivet, jolka tämä KuPS-talo on rakennettu viimeiset 4 vuotta, niin ne on poistumassa tästä meidän keskuudesta. Osa lopettaa, Ville Saksman, Ats Purje muun muassa. Osa siirtyy kenties ulkomaille tämän kauden jälkeen. Ilmari Niskanen myytiin Saksaan, eli me saatiin pitkään nauttia semmoista rungosta, jonka varaan meidän oli helppo rakentaa sitä joukkuetta joka vuosi. Ja nyt me ollaan vähän uudessa tilanteessa ja me nähtiin se, että Simo on paras mahdollinen valmentaja tähän uuden prosessin
kynnyksellä tuoda tähän seuraa, ja niin kuin Simokin sanoi, niin me jaetaan kyllä se into, että on kiva päästä rakentamaan tavallaan uutta, ja tavallaan meidän pitää saada se meidän perustus taas kuntoon, että tämä kupsitalo on vahva tulevaisuudessakin. Kuinka paljon Vaakakupissa painoi nimenomaan se asia, että uusi päävalmentaja tulisi olla suomalainen? Kyllä sillä oli merkitystä, että Arne tunsi erittäin hyvin kansainvälisen futiksen ja oppi koko ajan lisää myös suomalaista jalkapallosta, mutta ehdottomasti on hyvä, että meillä on suomalainen valmentaja. Me ehkä joudutaan nyt hieman nuorentaa joukkoa, että me joudutaan löytämään ne uudet Ville Saksmannit, ne pelaajat, jotka sitoutuu tähän Kuopion palloseuraan useammaksi vuodeksi ja joiden varaa voidaan rakentaa. Ja siinä ehdottomasti on hyvä asia, että on kotimainen valmentaja. Kun haastattelitte Simo Valakaria nyt potentiaalisena seuraavana KuPS-päävalmentajia, niin mitä asioita oikeastaan sieltä Simon puheesta nousi, mitkä tekivät sitten vaikutuksen tuossa loppuvaiheessa? No ensimmäinen varmaan, mikä haastatteluissa nousi, niin oli se intohimo. Eli sama, mikä tässäkin tilaisuudessa heti välittyy. Eli into tulla KuPSiin ja into tehdä asioita, kova työmoraali. Me ajateltiin silleen, että meidän pitää niin kuin Arnen ajasta ottaa jotain mukaan. Meillä on aina yritetty jokaisesta valmentajasta ottaa jotakin tähän meidän seura DNA:han. Ja Arnen DNA:sta me halutaan mukaan se työnteon kulttuuri, se intensiteetti. Ja mä uskon, että Simo jakaa Arnen kanssa hyvin pitkälti nämä samat asiat, mutta tuo sitten omaa maustetta siihen. Eli ehkä peli kehittyy vähän enemmän vaiheiseksi, ja siellä on pallonhallintajaksoja, siellä on kovempia prässäysjaksoja, aika näyttää, mutta niin kuin tämä oikeastaan kaikissa niissä keskusteluissa, mitä käytiin, niin tuli esille intohimo, ammattitaito, halu viedä eteenpäin, ja sitten niin kuin Simokin sanoi, niin on suhteellisen nuorelle valmentajalle kuitenkin menestyksekäs ja monipuolinen valmentajaura takana. On nähnyt erilaisia jalkapallokulttuureita, eri seuroja, ja omalta peliuraltakin on varmaan tarttunut mukaan. Mä uskon, että se on se seuraava askel, millä me jatketaan Arne ajasta eteenpäin, ja tämä oli ehdottomasti oikea ratkaisu tähän hetkeen tehdä. Jos mennään tähän koko valmennusryhmään ensi kauden osalta, niin tullaanko valmennusryhmässä näkemään muita muutoksia kuin päävalmentajan tehtävässä? No, päävalmentaja päättää meillä oman staffinsa. Oli ihan ajatuksessa, kun mietin, että itse asiassa mietin yhtä murtautumismallia tuossa, kun Jarmo sanoi, miten me saadaan monimutkaiseksi sitä. On tyytyväinen, mihin staffi on täällä, mutta niin kuin mä sanoin, eka päivä kun on töissä, niin oli jo hienot keskustelut staffin kanssa tuossa, niin me nähdään, mitä jatkuu. Tähän voitte sitten oikeastaan yhdessä tai vuoron mukaan niin mainita sitten oikeastaan seuraavasta kysymyksestä, joka varmasti monia kiinnostaa, kun ensi kauden joukkojen rakentaminen käy aika kuumana, niin onko lähiaikoina luvassa sitten kenties pelaajauutisia? Joo, kyllä lähiaikoina on luvassa pelaajauutisia, että kyllä me on sitä työtä tehty taustalla, kartoitettu pelaajia jo kuukausien ajan ja kontaktoitu pelaajia, ja oikeastaan tämä oli hirmu tärkeä hetki tämä aamu, kun saatiin Simo tänne paikkakunnalle, ja nyt me istutaan alas ja edelleenkin tarkennetaan niitä meidän suunnitelmia ja shortlisteja, lyhennetään, että kenestä me ollaan kiinnostuneet ja ketä me lähdetään yrittämään, mutta kyllä siellä useita pelaajia on neuvoteltu jo valmiiksi, ja niitä alkaa pikkuhiljaa tässä tippua sitten syksyn aikana. Mille pelipaikoille vahvistuksia ehkä ihan prioriteettilistan ykkössä kohdissa etsitään? Joka pelipaikalle, totta kai. Niin se menee, että ja tarkoituksena saada mahdollisimman tasapainoinen joukkue, mutta tällä hetkellä joka pelipaikalle. Joo, meillä varmaan se muutos on aika iso tällekin vuodelle, niin kuin kerroin, sieltä on kokeneempaa kaartia lopettamassa ja osa haluaa muihin isompiin sarjoihin siirtyä. Ja mä en ole huolissa, että meillä oli aika vastaavanlainen muutos vuosi sitten, kun voitettiin mestaruus, eli joukkue meni pitkälti uusiksi ja koko valmennustiimi käytännössä vaihtui, ja silti me onnistuttiin luomaan hyvää tarinaa ja menestyttiin tänä vuonna.
täysi luotto, että niin myös käy tänä vuonna. Niin, sinulla on myöskin tätä omaa kokemusta ihan maajoukkueenkin valmennusryhmältä ja menestyksekästä juniorivalmennustaustaa, ulkomaankenttiä niin valmentajana kuin myöskin pelaajana. Miten uskot, että nämä saamasi kontaktit oikeastaan ja verkostot noiden aikojen avulla sitten myöskin auttavat tulevia pelaajahankintoja ajatellen? Totta kai verkosto on jäänyt, mutta ehkä suurin hyöty noista verkostoista on, että mä tiedän esimerkiksi Skandinaaviasta tai Norjasta tarjotaan pelaajaa, että minkä tasoinen pelaaja hän on paremmin kuin vaan jonkun agentin puheiden perusteella. Ja sama toisaalta, kun on ollut Veikkausliigassa, mä tiedän mitä Veikkausliigassa menestyäkseen, minkälaisia pelaajia täytyy olla. Kun noi kaikki laittaa yhteen, niin siitä me saadaan hyvä paketti kasaa sillä lailla, että siihen noi verkostot auttaa paljon. Voidaan ottaa sitten mediakysymyksiä. Joo, tuosta työnteon kulttuurista puhuttiin Jarmo tuossa viimeksi, mutta siis Arnen aikahan toi sen sanan tempo ja vauhti lisääntyi niiden Honkavaaran kolmen loistavan vuoden jälkeen. Ja tulee mieleen yksi Veikkausliigan pelaaja, joka useissa seuroissa on edustanut, mutta nimeä piti mainita, niin hän sanoi, että hän ei ole sitä vastaavaa tempoa niin kuin nähnyt tai kokenut muualla kuin Jarkko Vissin valmennuksessa. Se oli ihan mielenkiintoista, että päävalmentaja niin itse kommentoi, että onko odotettavissa, että tempo säilyy edelleen samalla tasolla, mitä se on täällä nyt ollut. Totta kai, mutta totta kai uskon ja haluan myös, että me pystytään lisäämään siihen muutamia eri vivahteita, mutta kun katsoo kansainvälistä jalkapalloa ja siihen meidän pitää peilata, me halutaan KuPSinkaan pärjää kansainvälisesti, niin kansainvälisessä jalkapallossa se tempo on todella korkea. Kansainvälisessä jalkapallossa se halu mennä eteenpäin on tosi iso, mutta jos me pystytään siihen haluun mennä eteenpäin lisäämään myös tietynlaiset oikeat valinnat, että milloin se on oikea hetki mennä siihen, että me ei tahalteen tai liian helposti luovuta pallosta tai tilanne on mennyt jo ohi. Jos me pystytään siihen tempoon lisäämään noi asiat, niin mä uskon, että meillä on mahdollisuus pärjätä, mutta se tempo ehdottomasti se täytyy säilyä. Lisää kysymyksiä? Aiotko muuttaa tänne Kuopioon pysyvästi? Ehdottomasti, joo. Asuntoon rupean etsiä nyt ja niin kuin mainitsin Jarmolle, kun Jarmo kysyi haastattelussa ihan samaa asiaa, mä sanoin, että se on ainoa mahdollisuus, että mä asun Kuopiossa. Et mä tunnen, mitä te ihmiset ajattelette, mä tunnen sen fiiliksen, mikä kaupungissa on, ja sitä kautta mä pääsen paljon paremmin seuraan sisään. Sitä kautta kaupunki, fanit, ihmiset pääsee paljon paremmin, minkälainen mä oon ihmisenä myös siihen sisään. Ehdottomasti aion asua Kuopiossa. Mutta onko sulla perhettä tänne mukaan vai? Se on vielä vähän auki, katsotaan sitä. Jos ei ole enempää kysymyksiä, niin päätän tilaisuus tähän, ja jos sitten mediaedustajat haluaa Simon kanssa vielä jutella kahdekesken, niin kiitos. Kiitos.